No niin, eli sitten vielä käsitellään tämä asia. Serialisaatio, eli nyt. No nyt eli siis muokataan tämä koiruuspuoli tässä nyt kondikseen. Eli nyt meillä on tehty tuo Dogen University ja sitten tänne sijoitetaan muutama koira. Annetaan niille iät ja värit. Hupsahtaa ensimmäinen koira, sitten sinne hupsahtaa toinen koira. Ja vielä kolmas koira. Noin, no ei se nyt me ei nyt haluta, että se koira mitään puhuu, eikä tuokaa tuossa tarvitse mitään puhua. Me nyt voidaan tässä sitten kommentoidaanpa tääkin koko paketti pois täältä. Jotenka nyt kun me ajetaan tää, niin nyt tää vähän siis nyt se luo kolme koiraa. Sitten me kysytään niiltä kolmelta koiralta toi cry. Eli mitäs täällä meillä nyt se cry tekikään, se käy ne koirat läpi ja kaikki sanoo wow. Sitten kaikki puhuu, eli toi wow oli toi ja sitten puhuminen oli sitten tämä. Tässä nämä kaksi eri syntaksia käytiin. Tuota. No mutta nyt me haluttaisiin tämä meidän Doge University käydä tallentamassa tiedostoon, eli serialisoimassa. Se on siis sellainen kasa. Oli jo kasa, niin sitä on vähän tälleen operate readerillä vähän huonompi tallentaa, joten tehdään metodi. Ja tää ottaa tietysti parametrina ton Doge Universi tyn. Noin. Ja sen lisäksi me tarvitaan sitten se toinen metodi, joka meille palauttaa sen Doge University. Eli load. Se ei taas mitään sisäänsä. Tehdään näille kiinteät tiedostot, mihin nämä kirjoitteleepi. Eli nyt käytetään sitten object output streamia. Ja sinne annetaan nyt sitten itse siihen konkreettisemmalle uliolle niin file output stream. Näitähän Javassa riittää. Ja pistetään nyt sellaiseen tiedostoon kuin doges.ser. Eli tuo serri nyt tuossa kertokoon, että se on serialisoitu tiedosto. Mitäpä meillä NetBeans tarjoaa? No, pitäisi taas muutamat kirjastot ottaa kyytiin. Tuolta puuttuu T. Ja sitten tietysti tämä voi heittää nyt File not found exceptionin. Ja mitäpä muuta, no se voi heittää myös IO exceptionin. Totta kai, eli nyt meillä on täällä näitä taas lisää pari kappaletta. Ja nyt me haluttaisiin tuossa sitten tallentaa tämä meidän Doge University, eli täältä meiltä löytyy sellainen kuin write object, ja tuohan on olio, joten sen voi sinne kirjoittaa, ja sitten taas loussataan keissi, niin kuin Stenu sanois. No, Stenforce on kova jätkä. Sitten me halutaan lukea, eli nyt me käytetään object input streamia luonnollisesti. Ja
Ja sinne annetaan sitten file input stream ja tuo sama tiedosto docs.serri. Näin, sitä ei ole paharasti. Ja yllätys, yllätys. Täytyy taas vähän importata kirjastoja. Noin. Eli nyt meille tuli taas pari kirjastoa lisää tonne kyytiin. Ja yllätys, yllätys, taas lentää IO exceptionit. Ja nyt tuolla in-oliolla, siltä me pystytään lukemaan. Ja yllätys, yllätys, mitä me halutaan lukea. Me halutaan lukea sieltä olio. Ja tää otetaan nyt talteen meidän uuteen Doge University -viittauksen päähän, eli tuohon. Luodaan siis uusi olio, ja mistä se luodaan, tai siihen sijoitetaan tuolta luotu olio, ja meidän täytyy kastata se oikein tyyppiseksi. Näin ikkästään. No mitäpä nyt tapahtuu, taas tuli tänne huutomerkkiä, ja nyt se voi heittää ton class not found exception, ja me brutaalisti vaan viskellään sitäkin taas eteenpäin. Ja koska tää oli tällainen load-metodi, niin tämä täytyy palauttaa jotakin, ja se mitä me palautetaan on tuo meidän Doge University. Ja nyt me haluttaisiin sitä täällä käyttää, eli nyt me tarvitaan ensinnäkin toi meidän IO-operaattor olio, joka oli tuolla nyt kommentoituna. Laitetaan sinne nyt vaan foo, koska me ei nyt käytetä tuota tiedostoa ollenkaan. Eli nyt kun meillä tämä koodi meni tähän asti, niin se tulosti nämä tavarat. Nyt me voidaan siis tuolla IOPilla savettaa tämä meidän Doge University. Noin, nyt se menee tiedostoon. Ja sitten me luodaan uusi, otetaan uusi Doge University DU2, ja siihen sijoitetaan tuo IOP ja load Doge University, näin. Ja nyt kun me laitetaan tämä DU2 huutamaan, niin nyt teoriassa me saadaan nyt kahteen kertaan tämä teksti. Meillä on nyt sitten siinä tapauksessa meillä on kaksi erillistä Doge Universitya, ja toinen on käytetty tiedoston kautta. Katsotaan. No niin, ei se tietenkään toimi. No miksei se toimi? No yhden virheen minä heti keksin, mutta mistä tämä nyt Täällä, no niin, siis täällä nyt meillä on ongelma, että tää voi viskellä edelleen noita exceptioneita, joita lisättiin se tuonne. Mutta tää ei edelleen tämänkään jälkeen vielä toimi. Eli Doge University ei ole serialisoituva. Aivan niin kuin siellä luentokalvoissa puhuin, niin tämän pitää nyt tämän luokan implementoida. Tuo Java IO serializable. Ja nyt kun se on typottu, niin näinköhän se nyt sitten oli oikein. No koska tämä meidän Doge University pitää sisällään niitä koiruuksia, niin myöskin tuo Doge tarvisi olla sitten Doge, mikä Doge, myöskin serialisoitava, joten tehdään siitäkin luoksesta noin ikästä. Nyt se saattaa mennä. Jeps. Eli tässä tuli ensin luotiin ne koirat, sitten ne koirat huuti, ja sitten ne koirat huuti toisella tavalla. Nyt me ladattiin sieltä tiedostosta niitä koiria, eli niitä ei uudelleen enää luotu, vaan meillä oli tiedostosta ladatut koirat, jotka sitten huuti näillä kahdella eri tavalla. Toimii! Ja mitäpä vielä? No siis tää siis nyt tallennettiin tuonne tiedostoon docs.ser. Meillä on nyt täällä sitten sellainen tiedosto kuin docs.ser. Ja
Tämä on nyt vähän sitten sellainen, ensinnäkin tämä nyt ei ole tekstiä, vaan tämä on tällaista binäärimössöä, mistä nyt ei saa mitään selvää ja mitään ei nyt pidä lähteä tietenkään muuttamaan. Nyt jos tuonne jotain käy kirjoittamassa ja sen tallentaa, niin se tiedosto menee rikki. Näin ei pidä tekemään. Mutta näin toimii tämä, eli nyt voitaisiin vaikka vaihteeksi kommittaa nuo koodit linjoille. Sinne humpsahti koodit. Noin. No, eipä mulla muuta. Tällään toimi siis nyt serialisaatio.